Seuraavaksi tehdään tämmönen AC eli vaihtojännitesimulointi. Alipäästä suodatin, jälleen sinällään tuo kytkentä on hyvin yksinkertainen. Otetaan jänniten lähde. Vastus. Pyöräytetään. Kondensaattori. En nyt lähettää teoriaan ja taustaan sen enempää. Te olette tehnyt tuon mittauksen ja teidän pitäisi nyt suurin piirtein tietää, mistä sinä on kysymys. Tavaamme, tämä kytkintä tehdään, tämä simulointi. Elää karkka, perkele, mitä sinä menit. Se editoi. 3,2 kiloa. Ei. On nanoa, se pikku n-kirjain. Ja otetaan tuolta ensin tuo vaikka tuo edit simulation command, ja nyt otetaan tuo AC-analysis, ja type of sweep on decayed, eli se on menee aina 10, 100, 1000, eli ne menee tasavälein aina niin kuin 10 potenssiin. Vaikka akselille. Katsotaan kohta, mitä se käytännössä tarkoittaa. Joka dekaalilla pannaan vaikka 100 pistettä. Lähettään simulointi 50 Hz 20 kHz. Tämä rimpsu on sama, mikä ilmestyy tuonne. Ja sitä voi jälleen tarvittaessa käsin editoida. Sitten hiiren oikea nappi. Advanced, että otetaan tuo small signal analysis ja AC amplitudeksi pannaan 1 voltti, mutta ei tarvii. Kytkentä on valmis, suoritamme simuloin. Jälleen tänne ei ilmesty mitään, niin opiskelijat on ihmeessään, että eihän tämä toimi, mutta kyllä se toimii. Ja mitä me halutaan tutkia niin sanottua taajuusvastetta, eli sisään menevän ja ulos tulevan jännitteen suhdetta tuosta pisteestä. Ja täällä meillä on lähteen niin kuin 0 desibelistä. Se tarkoittaa sitä, että siinä ei ole vaimennusta yhtään, eli kaikki mitä sinne syötetään tulee myös vaimenematta ulos. Jos syötetään 1 voltti sisälle, niin ulos saadaan myös 1 voltti. Ja tuolla se lähtee tämä taajuusvaste käydä laskemaan, eli mennään negatiivisiin desibeleihin, joka tarkoittaa sitä, että se lähtösignaali vaimenee, eli alipäästö suodatin päästää läpi pienet taajuudet ja vaimentaa suuret taajuudet. Ja nyt se dekaadiasteikko tarkoittaa sitä, että meillä siis täällä on 100 Hz, 1 kHz, 10 kHz. Tämä menee aina 10 potenssit tasavälein tällä asteikolla. Se -3 desibelin rajataajuus siis voidaan määrittää seuraavasti. Klikataan tuota jännitettä. Ja nyt tuosta nähdään tuo kursorin kohdan arvot. Eli katsotaan täältä, missä se menee -3 desibeliin. Tuossa. Eli 1 kHz kohdalla. Signaali on vaimentunut -3 desibeliä, niin kuin sen piti ollakin, eli tämä näyttäisi olevan, että tämä simulointi toimii. Ja jos tuolta halutaan vaihtaa tämä asteikko, niin me voidaan laittaa tänne myös esimerkiksi lineaarinen asteikko, jolla se näyttää suoraan jännitteen suhteena. Tai tämä on nyt itse asiassa, tämä on ulos tuleva jännite, anteeksi, se ei ole jännitesuhde, mutta se lähtee siis tuosta 1 voltista ja sitten se laskee niin, että se siinä -3 desibelissä on tuo noin 0,72 volttia, eli 1 jaettuna 4 juuri 2, joka on lineaarisella asteikolla se 3 desibelin rajataajuus.